Suomalaisen työliitto syntyi Tampereella vuonna 1912, kun sen aikaiset teollisuuspatruunat ja yrittäjät näkivät, että Suomi pitää nostaa maailman kartalle työn kautta. Me ollaan oltu tekemässä sitä, mitä esimerkiksi Business Finland nykypäivänä tekee, eli viennin edistämistä. Me ollaan oltu perustamassa messukeskusta, me ollaan oltu tekemässä tämmöistä laatukeskustoimintaa, eli kehotettu Suomessa tekemään oman työn laadukkaasti. Että valtavasti erityyppisiä toimenpiteitä mahtuu tähän 100 vuoden historiaan. Meitä on kaiken kaikkiaan 14 henkilöä ja kaikista vahvimmin edustettuna henkilöt, jotka auttavat yrityksiä hyödyntämään meidän merkkejä ja viestimään niistä. Meillä on myös tärkeää tutkimuspraktiikkaa, eli tehdään omaa tutkimusta myös, joka sitten välitetään ulkomaailmalle ja jäsenille. Meillä on mikroyrittäjistä Suomen suurimpiin yrityksiin asti tällä hetkellä noin 4000 jäsentä. Meillä on yritysten lisäksi myös sitten erilaisia säätiöitä ja järjestöjä myös, joissa tehdään tärkeää suomalaista työtä. Suomalaisen työliiton rahoitus tulee kokonaan jäsenyrityksiltä, eli me ollaan tosiaan sitoutumaton ry, ja meidän jäsenrahoitus kattaa kaikki meidän toimintamenot, ja sitä kautta tietenkin meidän tehtävä on varmistaa, että ne asiat, mitä me tehdään, hyödyttää meidän jäseniä suoraan. Suomalaisen työliiton jäsenyys on avoin kaikille niille yrityksille, jotka haluaa tuoda oman työn ja omat arvot vahvasti esille. Monet meidän jäsenyys ovat sitä kautta myös mukana, että haluavat verkottua muiden jäsenten kanssa, eli luovat yhteistyötä heidän kanssa. Kaikista vahvin syy olla Suomalaisen työliiton toiminnassa mukana on perinteisesti ollut kuitenkin se, että he haluavat käyttää jotain meidän merkkiä ja sitä kautta tuoda tietyn ulottuvuuden työstä esille.